Realismi. Are we the baddies? Kun kuuntelee professori John Mersheimeria ja professori John Greitä, alkaa hyvin nopeasti käydä selväksi, mistä kenkä puristaa. Kenkä eritoten puristaa siitä, että koko länsimaisen ajattelun runko on monoteismin ja liberalismin mädättämää. Vihollisia nähdään kaikkialla, muut ovat pahoja, ja me, vain meillä, on oikeamielinen ja jumalallinen tehtävä luoda maailma, jossa hyvyys kylpee valossa ja tarvittaessa mitä hyvänsä keinoja käyttäen, olemmehan me kaiken hyvän puolella kaikkea pahaa vastaan. Mersheimer ja Gray palauttavat edes joltakin osin uskon ihmiskuntaan. Kaikkien helvetin puupäiden kuuntelun jälkeen löytyy edes pari ihmistä, joiden ajattelu on kirkasta ja terävää ja utooppisten toiveiden ja haaveiden saastuttamatonta. Mersheimer ja Gray ajattelevat rauhallisen rationaalisesti, ilman haaveita, ilman toiveita, vain havainnoiden sitä, mitä on, mitä asetelmat ovat, mitä intressejä eri osapuolilla on, miten eri osapuolet ajattelevat, oikein tai väärin, ja niin edelleen. Jos jokin yksi asia voidaan nostaa valistuksen tärkeimmäksi perinnöksi, jota me olemme hyvää vauhtia menettämässä, sen pitäisi eritoten olla rationaalisuus, eli ajattelun järjenmukaisuus ja puolueettomuus, siis pyrkimys objektiivisen totuuden tunnistamiseen. Politiikassa tietenkään näin ei voi olla, ja sofismi on aivan yhtä lailla päivän annos, kuten se oli sitä jo antiikin Kreikassakin. Politiikassa ei koskaan etsitä totuutta. Siinä etsitään valtaa, ja tässä hankkeessa totuus on parhaimmillaankin vain hidaste. On silti virkistävää löytää Mersheimer ja Gray. Molempia on haukuttu niin helvetisti, eikä ihme, koska molemmat ovat niitä kavereita, jotka ovat sanoneet, että teidän keisarillanne ei ole vaatteita. Greitä parjattiin Berliinin muurin jälkeen apokalyptiseksi pessimistiksi, kun hän sanoi, että kylmän sodan jälkeen historia jatkuu niin kuin aina ennenkin. Toisin kuin Fukuyama, joka liberalismi päissään horisi sekavia historian lopusta ja siitä, miten ajan mittaan kaikista maailman maista tulisi liberaalia demokratioita. Gray on myös ollut veitsen terävä suhteessa siihen, miten liberalismi ja kommunismi molemmat olivat ja ovat valistusaatteen suoria perillisiä, ja miten noiden aatteiden kamppailun voittanut liberalismi edelleenkin on pohjimmiltaan utooppinen ideologia, joka syväjuuriltaan kumpuaa monoteismista ja sen paratiisiopeista. Gray on todennut niin sanotun woken aivan oikein, edelleen kumpuavan liberalismista, ollen sen eräänlainen sekasikiö, Ouroboros, joka puree omaa häntäänsä, johon toki mielestäni myös sekoittuu kommunismin piirteitä, mutta olennaista on ymmärtää, että nämä utooppiset opit juutalaiskristillisyydestä edelleen vainoavat meitä. Grayn mukaan liberalistit ja wokeltajat eivät kerta kaikkiaan kykene vapautumaan ajattelunsa rakenteista, mistä tietenkin seuraa se, että pään hakkaamista seinään jatketaan kerta toisensa jälkeen, aina vain, samalla tavalla kuin kommunismit selittävät kerta toisensa jälkeen, että kyse ei ollut oikeasta kommunismista, kun kommunismilla on taas tuhottu yksi maa ja että ensi kerralla he tekevät sen oikein. Eli voitaisiin sanoa, että liberaalit, jotka kylvävät kauhua ja tuhoa yhteiskuntiin, joita he hallitsevat, ja liberaalit, jotka utopia ja moralismi päissään aiheuttavat sotia,
ovat kyvyttömiä näkemään omien toimiensa virheellisyyttä ja käytännössä aina epäonnistuessaan toteavat, että kyse ei ollut oikeasta liberalismista ja että ensi kerralla he tekevät asiat oikein, aivan varmasti. Mä mainitsen tähän muutaman yksittäisen esimerkin tästä näiden liberalistien ja neokonservatiivien, jotka on näitä samaa porukkaa aiheuttamia sotia, siis Irakin sota, joka johti täydelliseen katastrofiin. Sen jälkeen Libyassa käytiin kaatamassa Gaddafi, joka johti täydelliseen katastrofiin. Ja mun mielestä tässä voidaan nyt ainakin Mersheimerin mukaan, niin on syytä epäillä, että nämä samat ääriliberalistit on aiheuttanut nyt myöskin loppuviimein tämän Ukrainan konfliktin. Mutta juuri syy tähän ikuisen hölmöilyn jatkumiseen johtuu Grain mukaan siitä, että liberalismi on pohjimmiltaan samanlainen utooppinen oppi, kuten kommunismikin on. Ja että nämä molemmat kumpuavat pohjimmiltaan irrationaalisista juutalaiskristillisen monoteismin utooppisista pohjavesistä. Liberalistin ajattelu siis ei ole rationaalista, ja samaan aikaan ne ihmiset, jotka ovat joutuneet tämän utooppisen maailmankuvan pauloihin, ovat kyvyttömiä vapautumaan siitä, koska jos he luopuisivat utooppisesta maailmankuvastaan, heidän maailmansa romahtaisi samalla tavalla kuin uskonsa menettävän ihmisen koko maailma romahtaa, jos hän menettää uskonsa. Ja nyt pitää ymmärtää, että nämä liberaalit, nämä uskoo siihen, että tämä liberaali demokratia ja tämä tämmöinen heidän mielestään länsimainen sivistys ja tämmöinen, tämä liittyy myös tämmöinen niin kuin teknologian usko, kehitysusko, edistysusko. Eli ne uskoo siis siihen, että maailmasta voidaan tehdä parempi paikka, että sukupolvesta toiseen mennään eteenpäin. Maailmasta tulee aina vaan parempi ja parempi ja parempi. Ja tämän kehityksen niin kuin lopussa on sitten tämmöinen jonkinlainen tämmöinen liberalistinen teknoutopia, missä ei enää ole sotia ja niin kuin eletään valossa ja asutaan voikilossa. Eli tässä on tämä niin kuin heidän niin kuin maailman kuvansa, se on tämä heidän utopiansa. Tässä mennään, niin kuin, tämä on samantyyppinen kuin siis kommunismin utopia, missä niin kuin mennään kohti parempaa täydellistä maailmaa. Samalla tavalla kuin, niin kuin sitten, jos palataan tuonne 1400-1500-luvulle, puhutaan Lutherista, puhutaan Müncheristä, niin siinähän juuri on tämä ero, että tämä Müncherin porukat lähti, niin kuin, aloitti verisen kapinan silloin Lutherin aikaan, koska ne halusi tuoda tämän paratiisin maan päälle. Ja ne halusi tuoda sen nyt. Ja sen takia, kun Luther oli nähnyt tämän verisen teurastuksen, niin se korosti tässä omassa luterilaisessa protestantissa opissaan sitä, että tämä tulee tämä paratiisi. Tämä tulee vasta tuon puoleisessa. Mutta kommunistit lähti taas tuomaan sitä paratiisia maan päälle. Ja nämä liberalistit on ihan samanlaisia tässä. Niiden tämä utopia poikkeaa vaan hieman. Mutta nämä on niinku kaikki tätä samaa ajattelua. Tämä on kaikki tätä samaa ajattelua. Ja nämä on kaikki kiinni tässä samassa utooppisessa maailmankuvassa, että jotenkin tässä niinku maailma on tämmöinen paikka, josta voidaan rakentaa jonkin sortin paratiisi. Ja mä pidän tätä täysin utooppisena ajatuksena. Tämän takia me olemme pääsemättömissä näiden meidän liberaalien kanssa ihmistemme kanssa. He ovat käytännössä uskovaisia ja he ovat valmiita menemään aivan uskomattomiin äärimmäisyyksiin välttääkseen maailmankuvansa romahtamisen ja uskonsa kriisiytymisen. Näinpä me olemme todella syvissä vesissä. Liberaalien pään kääntäminen on yhtä toivoton hanke kuin muslimistien pään kääntäminen asioissa, jotka ovat heidän maailmankuvansa kovaa ydintä. On siis kysymys siitä, että oikein mitään ei ole tehtävissä.
Liberalistit jatkavat utopista hankettaan samalla tavalla katkeraan loppuun saakka, kuin Hitler jatkoi omaa operaatiotaan siihen asti, että istui viimeistä kertaa bunkkerissaan pistoolin piippua maistellen. Fanatisismiin ei oikein ole muita lääkkeitä kuin lopullinen epätoivo ja lopullinen tuho. Eli Gray on tärkeä, koska hän ymmärtää sen, mitä ei ymmärretä, ja osaa valtaosin myös artikuloida sen sellaisella tavalla, että sen saattaa sattumanvaraisempikin ohikulkija ymmärtää, jos sattuu jossain Greitä kuulemaan. Mörsheimer on myös mahtava. Mörsheimer on niin kertakaikkisen järkevä. Kun kuulee Mörsheimerin selittävän esimerkiksi Ukrainan tai Palestiinan kriisiä, tulee hyvin nopeasti selväksi, että kysymys on miehestä, joka sanoo, miten asiat ovat, ja joka tuntee asiat, ja jota kuunnellen monelta pahalta vältyttäisiin ja oltaisiin vältytty, mutta ei ole kuunneltu. Mörsheimer on myös henkilö, joka pitää liberalismia utooppisena maailmankuvana ja kuvailee omaa käsitystään kansainvälisestä politiikasta offensiiviseksi realismiksi. Ja kyllä, tuota sivua ei ole edes käännetty Wikipediassa suomeksi, mutta sieltä sen voi lukea. Offensive realism. Ja tämä kuunnelma on nyt liian pitkä, enkä enää tällä kertaa aio syventyä enempää. Kiitos kuuntelusta.